hyvää iltaa. Linnanmäen huvipuisto Helsingissä on jouduttu sulkemaan etuajassa suuren joukkotappelun vuoksi. Tappelu sai alkunsa laitejonossa. Kahakassa oli poliisin mukaan osallisena noin 150 etnistä nuorta. Tappelussa loukkaantui yksi henkilö, mutta ei vakavasti. Aurinkoisesta sunnuntaista piti tulla Linnanmäen iloinen 60-vuotisjuhlapäivä. Toisin kävi. Meillä oli tämmöinen pieni kahnaus tuossa Kilputin-nimisen laitteen edessä, jossa kaksi etnistä ryhmää rupesivat nahistelemaan keskenään. Mitkä etniset ryhmät? Kaksi maahanmuuttajataustaista ryhmää. Tappelu sai alkunsa ilmeisesti joidenkin etuiltua laitejonossa. Kuinka vakava yhteenotto oli kyseessä? No, käsirysyä, tönimistä, hakkaamista, potkimista, sen kaltaista. Jolloin totta kai me omat järjestyksenvalvojat tulivat heti paikalle, pyrkivät tilannetta rauhoittamaan. Mutta huomattiin kyllä pian, että tätä omivoimisia ei onnistu, jolloin sitä kutsuttiin poliisit paikalle. Arvioiden mukaan tappelussa oli mukana noin 150 nuorta. Vaikka tilanne rauhoittuu poliisin saavuttua paikalle, päätettiin huvipuisto sulkea etuajassa noin tuntia ennen normaalia sulkemisaikaa. Mielenät ovat niin kiihtyneet, että poliisit suosittelivat, että huvipuisto suljetaan. Linnanmäen ulkopuolella tapahtunutta ihmeteltiin ja vain harva oli nähnyt koko tilannetta. Perättömät huhut tappelujen vakavuudesta levisivät nopeasti. Kuulutettiin, että turvallisuussyistä huvipuisto suljetaan. Ei mitään muuta. Siellä on ilmeisesti ollut iso joukkotappelu ja ilmeisesti tietojen mukaan myös kuumitusta ollut. Huvipuisto oli tänään ääreään myöten täynnä, koska rannekkeita sai 2 yhden hinnalla. Poliisin arvion mukaan Linnanmäellä oli 15–20 000 ihmistä. Päivystävä komissaario Kirsi Kant Helsingin poliisista. Tuohon tappeluun osallistui siis 150 ihmistä. Millaisessa vaarassa sivulliset tuolla huvipuistossa olivat? No juuri sen takiahan huvipuisto jouduttiin sulkemaan, että koska paikalla oli 15–20 000 muutakin ihmistä, niin heidän turvallisuutensa piti taata. Eli ihan yleisen järjestyksen ja turvallisuuden vuoksi huvipuisto sitten päätettiin sulkea. No, miten lähellä oli, että tuo kahakka olisi voinut levitä vielä tästäkin? No tuskinpa, koska tässä oli nimenomaan tämmöisen etnisten nuorten välinen keskinäinen kahakka, niin tuskinpa se siitä kovin isoksi olisi muutoin laajentunut, mutta kun paikalla on pieniä lapsiperheitä ja ylipäätään paljon lapsia, niin on paljon turvallisempaa sitten keskeyttää koko tilanne ja poistaa kaikki paikalta. No, mitä muuta tämän kahakan taustoista tiedetään? No tässä vaiheessa on ollut puhetta siitä, että kahakka olisi saanut alkunsa tämmöisen laitejonossa etuilusta. Ja mitään tämmöistä suurempaa, laajempaa taustaa asialle ei ole tullut ilmi. No, miten yleisiä tällaiset etniset yhteenotot nykyisin ovat? Kyllähän niitä jonkin verran poliisin tietoon tulee ainakin ennalta ilmoitettuna, että etniset nuorisoryhmät ottaisivat yhteen keskenään, mutta tämmöisiin ennakkoilmoituksiin totta kai poliisi on varautunut ja sitten paikan päällä on käynytkin niin, että mitään suurempaa joukkotappelua ei ole tullut poliisin tietoon.